Eli pidemmittä puhetta, Olli-Pekka, voisi olla hyvä. Kiitos, kun saadaan vielä tämä jotenkin pelittämään. Kuulisiko mun äänen ilman tätä laitetta? Kuulee. Mä voisin vaikka nousta tuossa ylös, niin tota kuuluu vielä paremmin. En ole tottunut käyttämään noita mikrofoneja. No, kiitoksia, että sain tulla tänne teidän kanssa keskustelemaan. Kiinnostavaa kuulla sitten, kun päästään yleisökeskustelun osioon tässä. Mä en niinkään mitään muodollista alustusta tähän nyt valmistellut, vaan enemmänkin lähdin siitä liikkeelle, kun tässä esitettiin kysymys, että mikä tekee minulle, tai minun näkökulmasta, mun omien tutkimusintressieni näkökulmasta marxista ajankohtaisen, niin mä yritin sitä miettiä tuossa ja vastailla itselleni siihen kysymykseen. Näitä on yksi lukuisia tietenkin, miksi, ja tässä varmaan tullaan kuulemaankin aika montakin aspektia. Mutta mulle itselleni, mä olen ehkä manannut niitä Marxin pohjavirtoja omissa töissäni aikaisemmin esille, ja mua on kiinnostanut aina se, mikä esimerkiksi siellä pääoman sivuilla jää ehkä vähän pimentoon ja eikä niinkään auki kirjatuksi. Sen tyyppiset teemat Marxista. Ja ne mulle itselleni on henkilökohtaisesti on ikään kuin se alue, joka nyt musta olisi se yksi ajankohtaisimmista. Ja se liittyy Marxin käsitykseen ihmisestä. Eli tämä nyt tyypillisesti Marxin harrastajat edelleenkin jaotellessaan Marxin erilaisia aikakausia, niin tuppaan jättämään sitä pääomavaiheessa huomiota, että sanotaan sillä tavoin, että Marx olisi siirtynyt tällaista filosofisesta, yhteiskuntafilosofisesta positiosta, ehkä filosofisen ihmistutkimuksenkin mukaista positiosta, sitten tieteellisen, taloustieteellisesti perustetun tieteellisen Marxin vaiheeseen sitten pääomassa, mutta mua itseeni tämän tyyppinen luenta on hieman häirinnyt, ja mä oon nyt yrittänyt sitten rakentaa siihen siltaa tämän niin sanotun nuoren Marxin ja vanhemman tämän kypsän Marxin välille. Ja yksi keskeinen silta siinä tietenkin on hänen käsityksessä ihmisestä ja ihmisen olemuksesta, jos sanotaan tämmöinen filosofinen käsite tähän ottaa esille. Ja tietenkin kun puhutaan ihmisen olemuksesta, niin meille tulee jotenkin ensimmäisenä mieleen pysyvyys ja tällainen jatkuvuus ja ehkä sellainen aspekti, joka näyttäisi olevan ristiriidassa Marxin ohjelman kanssa, joka painottaa historiallisuutta ja jollain tapaa niin kuin rakenteisiin liittyvää näkökulmaa. Mutta mä en ole itse tätä näin nähnyt, vaan se lähtee ikään kuin se, jos haluatte lähteä tämän tyyppisesti Marxia lukemaan pääomassakin, niin lähtisi kysymys siitä, että tämä tarkastelun näkökulma lähtisi rakentumaan sen kautta, että tarkastellaan sitä, mikä tämä koko ohjelman tavoite on ollut. Ja silloin ymmärretään, että nämä on niin vaiheita hänen työssään. Eli kysymys oli tietenkin siitä, että tarkastellaan kysymystä, historiallista kysymystä siitä, että mikä on tämä aikakauden henki ja ehkä myöskin tämäkin kysymys tietenkin pitäisi tänäkin päivänä edelleen kysyä ihan uudelleen ja uudelleen, että mikä tämä henki on ja miten sen ilmaantuu erilaisissa yhteiskunnan osa-alueissa, lainsäädännössä, taloudessa ja ihmisten välisissä suhteissa, jotka sitten rakentuvat näiden talouden ja lainsäädännön nojaan. Ja tällä tavoin Marx lähti etenemään nuorena. Hän vastasi siihen hyvin hegeliläisesti tai feuerbachilaisesti tai jopa Rousseaun sanoilla tarkastellen ihmisen olemusta, jossa on jotakin lajin kaltaisuutta. Eli meillä on tunnistettavia piirteitä. Sitten toisaalta meillä on pakonomainen tarve olla sosiaalisessa suhteessa, jossa tämä meidän olemassaolomme säilyttämisen kannalta me ei pärjätä yksin. Ja tämä meidän suhteessa on rakentunut jollain tavalla järjellisesti. Eli me pyritään näitä meidän jaettuja tiloja järjestämään rationaalisesti. Ja sitten neljäntenä tämmöisenä olemuksen ulottuvuutena näyttäisi Marxilla olevan semmoinen
lajin olemus, joka on sitten kyllä tutkijoilla tuottanut hyvin paljon päävaivaa, että mitä se mahtaa sillä tarkoittaa, koska se näyttäisi olevan jotakin ylihistoriallista, jotakin huolta tai vastuunkantoa, jopa jotakin moraalista, mutta Marx ei itsekään tykännyt sitten näistä ajatuksista ja sen takia hän ei sitä kovinkaan paljon sitten kehitellyt. Joka tapauksessa nyt hän päätyi sitten hyvin nopeasti tajuamaan sen, että näillä tarkasteluilla, jotka koski ihmisen olemusta, niin hän pääsi kyllä kuvaamaan hyvinkin tarkasti inhimillisiä kykyjä, miten ne ilmenee erilaisena aikakausina ja mitä näihin kykyihin sisältyy, ja kun tämän olemassa olevan ajan hetken ylittävää. Mutta hän ei päässyt käsiksi niihin rakenteisiin, mitkä uusinti nyt sitten tätä, ehkä voisi sanoa, vääristynyttä olemassaolon muotoa, jota hän sitten oli tarkastelemassa, joka oli kehittymässä silloin hänen aikanaan, eli kapitalistista tuotantotapaa. Hänen käsityksen mukaan se oli vääristymä, se oli vastoin inhimillistä olemusta, koska nyt ensimmäisessä vaiheessa hän sanoi, että ihmiset rupeaa vieraantumaan omasta lajin olemuksestaan ja sosiaalista suhteista. Te varmasti kaikki tiedätte nämä neljä vieraantumisen ulottuvuutta, jotka on siis objektifikaatio, eli me tuotetaan jotakin tuotteita, hyödykkeitä tietoisesti ja sitten tässä työprosessissa me vieraannutaan sitten luovuttamalla tätä meidän omaa luovaa olemuksemme osaa markkinoille ja toisille ihmisille saamatta niitä sitten takaisin ja työprosessista vieraannutaan ja viime kädessä sitten koko inhimillisestä lajin olemuksesta. Niin nyt tämä vieraantuminen oli Marxille erityisen kiinnostuksen kohteena, koska se kuvasi sitä erityislaatuista, mikä kapitalismissa, kehittyvässä kapitalismissa silloin oli olemassa. Mutta koska tämä vieraantuminen oletti nyt tämmöisen ehkä jonkinasteisen pysyvyyden ja ylihistoriallisuuden, sen olemuksen olemassaoloon, niin Marx ei jotenkin pitänyt siitä kovin paljon, koska se näytti olevan ristiriidassa hänen ohjelmansa kanssa, jossa pyrittiin siis hylkäämään kaikki tämmöiset ylihistorialliset ja olemassa olevien tuotantosuhteiden yli menevät näkökulmat. Ja nyt sitten hän sitten pääomassa pyrki kääntämään tämän saman prosessin sellaiselle kielelle, tämän saman vieraantumisteoriassa sellaiselle kielelle, millä pystyttiin yhtäaikaisesti tarkastelemaan ihmisen olemuksen ja ihmisenä olemisen perusedellytysten kriisiytymistä ja vinoutumista sekä ikään kuin tätä lajin olemuksen tasoisesti että sitten tämän, miten tämä ilmenee rakenteina. Ja siinähän sitten rupesi käyttämään tästä vieraantumista käsitettä esineistyminen tai tavaraistuminen, jossa siis me ihmiset, jos tätäkin aikaa ajattelemme, niin me ihmiset näyttäydytään toisillemme jonkinlaisena vaihtosuhteina ja tavaroina ja hyödykkeinä. Ja Marx ei ajatellut, että tämä olisi ollut nyt sitten ihmisen perustavan olemuksen mukaista, jossa on niin kuin jonkinasteinen puoli ja sosiaalinen ylläpito ja luovuus ja ikään kuin yhteistoiminnallisuus sitten ytimessä. Tämä nyt oli ikään kuin, ehkä tämä voi riittää tämmöinen 10 minuutin, me nyt taittiin sanoa 10-12 minuuttia, niin minusta tuntuu, että mä en rupea tämän syvemmälle tässä, nyt mennään sitten keskustelussa pidemmälle, mutta todellakin mulle tämä ihmiskäsitys, ihmisen olemus, vieraantumisteoria on edelleen ajankohtaista ja jotakin sen kaltaista, millä pystyy myöskin sitomaan Marxin eri aikakausien eri tekstejä yhteen. Joo, kiitoksia.